Moi! Mä oon Lundbergin Lari HP-kodilta ja tänään me päästään tutustumaan aivan törkeen hienoon kelohirsseen huvilakokonaisuuteen Rautalammin myhin päässä. Lähdetään kahtoon! Nämä rakennukset on rakennettu paikallaan veistetyistä Lieksan kelohirsistä vuonna 86. Tämä päärakennus pitää sisällään yhteensä 88 neliötä. Päärakennuksen lisäksi meiltä löytyy täältä reilu 2 hehtaarin rantatontilta myös 32 neliöinen saunamökki, erillinen savusauna sekä aitta- ja talousrakennus.